Tuurion ostoskeskuksen lähellä sijaitsevan omakotitalon pihalla on nähty mitä kummallisimpia vieraita. Talon omistaja, puutarhuri Raimo Käkkärä, tuntee hyvin pihapiirinsä kasvit ja lähialueen eläimistön, mutta menneen kesän tapahtumat ovat saaneet hänet epäilemään tietämystään. Käkkärä on kirjoitellut paikallislehtiin aiheesta ja lähettänyt tekemiään piirroksia useampiin luontojulkaisuihin, mutta vastauksetta. Toimittajamme Riitta Horkka meni PU:n uutisryhmän kanssa paikan päälle kuulemaan näistä oudoista ilmiöistä. Takanani aukeaa moninkertaisen vuoden puutarhakilpailun voittajan Raimo Käkkärän kotipiha. Mennyt kesä on muuttanut hänen elämänsä täysin ja puutarhaharrastuskin on alkanut kärsiä. Raimo, voisitteko kertoa, mitä tarkalleen ottaen viime heinäkuussa tapahtui? No kuule, en tiedä enää, että mikä on totta ja mikä ei. Kyllä se on niin mahdotonta meininkiä täällä ollut. Naapuri oli nähnyt, kuinka se tulla jysähti tuosta tuon kuusiahdan ylitteen. Hirveä vihellys ja vinkuminen vaan kuuluu. Taikka siis, niin se kertoi minulle. Minä olin itse silloin justiinsa puutarhamessulla hakemassa vähän tuota... No, näettepä sitten. Niin, ja kun minä tulin takaisin, niin isin pikku prinsessa oli aivan, siis minun puudeli, oli aivan vauhkona. Ja minä, että no mitä se nyt sitten. Ja tuota noin, minä tulin katsomaan tänne pihalle, niin tuossa tuon lammen rannalla, niin siinä oli jotain ihan ihmeellistä tilpehööriä. Minkälaisia esineitä näitte? No kuule, ihan niin kuin joku olisi heittänyt lennokkinsa, taikka kaarna laivansa tuon kuusiahdan ylitte. Mutta ei siinä vielä kaikki. Illalla siinä rupesi sitten vasta ihan ihmeellisiä tapahtumaan. Mitä näitte? Ne oli... Niin? Sieniä. Ne kuiskutteli ja rapisteli ja juoksenteli ympäriinsä tuolla noin ja minä ajattelin, että Kontiaisen pirulaiset, kun ne siellä myllää, mutta ei. Minkä takia juuri minun pihaan täytyy tulla myllertämään? Mikään ei tule minua ja vuoden puutarha 2015 välillä. Kukaan ei usko mua. Siellä se taas menee! Onko kyseessä jälleen yksi selvittämätön mysteeri? Jatkoa UFO-havainnoille, Isojalalle ja Loch Nessin hirviölle? Vai onko kyse jostakin muusta? Olen Riitta Horkka, Pullerinmäen uutiset.